opiskelen suomea. Tänään haaste puhua suomeksi matkasta Kiinassa. Osa 1. Taicang ja grisautermit. Viime vuoden marraskuussa palasin Kiinaan. Ensimmäinen paikka oli Taicang. Taicang on Jiangsu maakunnassa lähellä Shanghaita. Saavuin Shanghai Pudongin lentokentälle. Tohtori Liang haki minut. Hän on opettaja Taicangissa. Nangyuan puisto on tosi kaunis. Siellä on paljon grisantemeja. Grisantemeista voi tehdä teetä. Kiinassa ihmiset juovat sitä usein kesällä. Nuorten kielessä grisanteemi voi tarkoittaa myös kehon osaa, koska ne näyttävät samalta. Missä on grisantemeja Suomessa? Kerro kommenteissa. Nähdään!